vastustajalle Yle X aamun Matti, Tom ja Juuso. Iltojen iltaa, hyvä Emma Gaala väki. On tosi naastaa nää näppäilö porukkaa täällä, joista kaikki ei suinkaan ole levyyhtiön edustajia. Oikein hyvää iltaa myös kaikille teille, jotka katsotte tätä taulutelkkaresta netistä tai myöhemmin VHS:ltä. Siinä vaiheessa, kun saa käteensä uuden ja toivottavasti myös hyvän albumin, niin se tunne on vähän sama kuin pääsis viikon hermolomalle Torremoliinokseen. Tai kun kävis hangö-regattassa uudet budjetuskengät jalassa. Joo, tai kun edessä olisi vastaavattu Facebook, jossa odottaisi 10 kaverikutsua. Ja näistä 10 yksikään ei ole sun äiti. Kun katsoo tänne ehdokkaita tänään, niin ilokseni voi todeta, että niistä parikin on sellaisia, joiden sinkku on ollut ensimmäisenä soitossa Yle X:n aamulähetyksessä. Kisu, PMMP esimerkiksi. Kyllä, ja siinä oikeastaan piileekin se harmittava seikka, että kun meille tulee niin paljon hyvää uutta, tuoretta musiikkia, niin kaikkia albumin raitoja ei millään pysty tai ehdi soittaa. Niin, se on oikeastaan vähän semmoinen samanlainen fiilis, kun menis baariin, tilais tekilan, missä se vain ainoastaan sitruunaa ja suolaa. Tai kun vaikka kävis PMMP:n keikalla ja Miran mikki olisi jostain syystä rikki. Niin, tai tansseissa huomaa just ennen naisten hakua, että on laskenut alle. Mut vakavasti ottaen, ne muut albumin biisit, ne ei todellakaan ole mitään täytemateriaalia. Hyvät naiset ja herrat, todellisen taiteilijan tunnistaa siitä, että hän tekee kokonaisuuksia. No niin, päästään asiaan. Emma Gaala 2010 vuoden albumi on... Tää oli meillä ensisoitussa. Veden varaan PMMP! PMMP:n toinen tuleminen tälle lavalle tänä iltana koetaan, kun yhtye osoittaa, ettei se tehnyt ainoastaan viime vuoden rock-albumia, vaan myös vuoden albumin. Mira ja Paula. Yes. Kiitos. Nyt on itkut itketty ja puhuttava on. Kyllä, vaikka itkettäisin. Nyt mä muistan kiittää. Levyyhtiö. Mikko tuki aina, me rakastetaan sua. Muistan kiittää. Nyt mä en muistakaan kiittää. Ja ketä mun piti kiittää? Meidän fanit. Kyllä. Siis ilman teitä ei olisi mitään. Ja fanit on jotenkin silleen vähän väljähtynyt sana. Mä tarkoitan kaikki ihmiset, jotka on ostanut levyn, tullut keikalle, halunnut kuunnella jotain biisiä, vaikka se olisi vain yksikin biisi. Mitä tahansa, mutta ilman teitä, niin eihän tätä voisi tehdäkään. Jori ei uskaltanut tulla tänne ja tuolla se on varmaan nyt onnensa kukkuloilla. Ja kiitos kaikki äipät. Kaikki. Meidän keikkamyyjä. Kaikki. Jonna, Matti. Bändi. Yes! Vitsi, mahtavaa! Ei voi olla totta! Nyt me lähdetään pussaamaan. Meillä on molemmilla omat eukot. Ja mä voin vähän ottaa skuppaa.